No niin, morjesta vuonna. Tervetuloa seuraamaan Ruunajoen karhuherran Huukon kettujahtia. Täällä ollaan yhden miehen passilla, kun ei ole kavereita löytynyt. Pestiskin on sairaslomalla. Mutta lähdetään kokeilemaan. Ensimmäisenä tärkeä, kun on seka-ajuri kyseessä, niin näytetään tuosta koiralle niin ensiksi tuo kohderiista. Siinä Huke kettu. No niin, nyt se on aktivoitu ketulle ja ei muuta kuin irti ja alahan poika mennä. Jäähän vähäksi aikaa katsomaan, että mistä päin se lähtee hakemaan. Kyllähän se aina lähtee. Ensiksi se pyöräyttää auto ympäri, mutta kyllähän se sen jälkeen on aina lähtenyt. Onko siellä kettu? Muista kettu. No niin, ja siitä nakattiin koira hakemaan. Heittää tosiaan tuossa auto ympäri vähän lenkit, kun ajattelin, että onko siinä niinku jo valmis jälki hänelle etitty, mutta sitten tajuu, että ei tää onkin nyt etittävää itse tällä kertaa. Ja siitä lähtee sitten tuonne tietä pitkin ja siitä kääntää. Tuossa on ketun maapesä noilla holleilla. Siitä rupeaa vähän vauhit kasvamaan ja kettu ylös läheltä maapesää. Siinä vaiheessa meikäläinen koittaa kerätä tuohon ensimmäiseen kuumaan paikkaan passiin. Ääntä tuli enemmän kuin video antaa ymmärtää, tuo liivissä oleva ei kaikkea tallenna. Kettu oli jo mennyt tuosta passipaikasta ja menin tuonne pellon laitaan ja tässä vaiheessa todennäköisesti ammun sitten ketun. Ja missä se on? Huke täällä! Mikä se on? Hyvä hupaa! Hupa ukko!